Oikein hyvää huomenta. Tänään on hyvä päivä olla suomalainen. Tosi upea olla suomalainen. Tää on ihan tosissaan mieletön juttu, vaikka tässä on hehkutettu jo niin kuin pari yötä. Joo, mutta voidaan vielä hehkuttaa aika monta päivää. Hard rock halleluja. Yes. Yeah. Hard rock. Aivan uskomatonta. On hauska lukea myös, mitä kaikissa eri maailman lehdissä on sanottu tästä. Ja tietysti Suomessa aina katsotaan, mitä naapurissa Ruotsissa sanotaan. Ja siellä todetaan muun muassa, että nyt alkoi ihan uusi ajanjakso Euroviisussa. Itse oli aivan käsittämätöntä, kun katsoi tätä ohjelmaa, kun alkoi tulla näitä pisteitä. Mm. Sitten kun jatkuvasti Finland ja sitten naapurimaista oli tosi loistavaa ja Venäjä antoi 12. Mutta sitten se oli Armeenia, Albania ja Monakoa ja antanut yhtä. Tämä muistetaan. Hei monakolaiset, siellä kun nyt olette katselulla, niin ei tuu. Ei anneta teidän biiseille pisteitä. Ikinä. Mutta tämä on tämän aamun teemamme ja voitaisiin tähän alkuun katsoa vielä. Kari Lumikerro oli tuolla Ateenassa paikan päällä. Mennäänkö fiiliksi? Mennään juhlahuumaan. Suomalaisten unelma on täyttynyt. Jääkiekon maailmanmestaruus meni taas sivusuun, mutta lohdutukseksi tuli jotain paljon parempaa Ateenasta asti. Kaiken tämän jälkeen, mitä me ollaan saatu kokea, niin tämä on nyt jotain ihan uskomatonta. Tämä on niin mieletöntä. No kyllä se kokonaisuus on, että näin televoting aikana se on se kokonaisuus. Tämä oli niinku paras paketti, että tässä oli aika paha pistää paremmaksi kellä. Lordin kansainvälinen lehdistötilaisuus oli aika ajoin varsin riemukas, mistä Lordi vangitsee yleisönsä myös puhepuolella. Tässä reaktio siihen, että naapurimaa Ruotsi antoi Lordille täydet 12 pistettä. Hei, jos pärjää, tuossa, ne kerrät oli 4 aamuyöstä ja juhlat jatkuvat, vauhti vain lisääntyy ja tuntuu siltä, että monet lähtevät täältä suoraan vain hotellin kautta lentokentälle ja paluumatkalle. Aivan loistavalta tuntuu. Tätä ei uskonut kukaan todeksi, mutta nyt me ollaan täällä ja ensi vuonna Helsingissä. Aivan loistavaa. Rock and roll! Näin monen parin jälkeen ei voi uskoa ei vieläkään, että Suomi on voittanut! Jee! Yeah! Aivan loistavaa. Aivan uskomatonta. Lordi pistäytyy vielä aamuyöstä Euroviisujen virallisessa jatkopaikassa. Pyynnöstä suomalaisyleisö saa omaperäisen tervehdyksen. Lordi kun ei puhu roolihahmossaan televisiokameralle lainkaan suomea. Eurovision laulukilpailulla on ollut olympialaisten tapaan taipumus paisua vuosi vuodelta. Seuraava haluaa panna edeltäjänsä paremmaksi. Ateenan Euroviisut olivat varsin näyttävä mammuttitapahtuma, jossa kustannuksia ei ollut säädetty. Ensi keväänä isäntänä on Yleisradio, joka saa noin 15 miljoonaa euroa maksaviin kilpailuihin myös valtion tukea. Työt tapahtuman järjestämiseksi alkavat saman tien. Tämä on aika hienoa. On tätä odotettu. Mitäs tapahtuu vuoden päästä? Suomessa järjestetään hienot Euroviisut, se on lähtökohta. Ja ollaan ylpeitä siitä, että saadaan ne järjestettäväksi. Se on kansallisen yksituumaisuuden näyttö tulee olemaan. Varmaan mutta kova näytöpaikka, nimittäin oli tämä Ateenankin. Nämä lavastukset hienosti järjestetty, semmoinen amfiteatterityylinen lavaste ja miten hyvin se toimii. Oli kaikki. Mutta paljon tänään myös lisää asiaa Lordista. Tuossa heti ennen kello 7 puhutaan vähän suomihevistä, joka on Suomen ydinosaamista, jos tällaista vientikieltä käytetään. Suomirokin vientimahdollisuuksista tulee tänne keskustelemaan Museksin, eli Music Export Finlandin toimitusjohtaja Pauliina Ahokas. Ja Riku Pääkkönen, hän on Spine Farm Recordsin toimitusjohtaja. Ja Spine Farm hän on Suomen suurin hevimusiikin julkaisija, muun muassa Nightwishin ja Children of Voodoomin takaa. Ja Klaus Järvinen, musiikkineuvos Klasu, saapuu vieraaksemme. Minkälainen askel tämä on koko tälle Euroviisio-systeemille, euromusiikille? Voiko sellaisesta puhua? Ja mitä hän uskoo, mihin Lordin siivet kantavat tulevaisuudessa? Tuleeko siitä suuri eurooppalainen bändi? Se teemanamme tänä aamuna.
Minä ainakin uskon siihen. Mäkin uskon. Nyt uutisiin. Litora on siivistä taas Lordin siipiin. Kyllä. Tänä aamuna meidän menoamme siivittää tietysti tuo mainio viisuvoitto ja siitä riittää puhuttavaa vaikka kuinka moneksi päiväksi, mutta tänä aamuna hyvää huomenta ja tervetuloa Pauliina Ahokas, Riku Pääkkönen. Huomenta. Huomenta, kiitos. Pauliina, olit Bristolissa, kävi jo ilmi, olit täällä alkuaamulla haastattelussa. Oliko se aitoa kansainvälistä kiinnostusta ilmiötä nimeltä kohtaan Lordi? Joo, siis ihan selkeästi. Oli kuitenkin BBC:llä jo perjantaina isoja ohjelmia, jotka keskittyi ainoastaan Lordiin. Ja lauantai-aamuna uutisissa BBC:n toimittajat niin kun olivat sitä mieltä, että Lordi on, tai koko tämä ilmiö on tuonut niin kuin tavallaan Euroviisut ihan uudelle tasolle. Et se oli ihan poikkeuksellista mediaa, mitä se sai siellä. Ja sitten myöskin kisakatsomossa lauantaina kansainväliset ammattilaiset kokoontui. Ja siellä oli kyllä ihan poikkeuksellista, niin kuin ruotsalaiset, englantilaiset, kaikki hurras aina silloin ihan täysillä, kun tuli Lordille 12 pistettä. Miten Pauliina, kun sinä ja monet muut suomalaisen musiikkiviennin ammattilaiset ovat usein viime vuosina todenneet, että eihän Euroviisulla nykyään ole enää oikeastaan samanlaista merkitystä kuin se oli aikaisemmin. Nyt on MTV, kaikki julkaisukanavat ja monet tavat päästä julkisuuteen. Suomi on ollut jo hittilistoilla eri maissa. Viisut eivät enää ole niin kova juttu kuin ennen, vai ovatko? Kyllä se ihan totta on, että ihan se fakta, että joku 30 vuotta sitten Euroviisut oli oikeastaan se ainut ohjelma, joka niin kuin oli, tai ei ollut niin paljon vaan kanavia, ei ollut erityisiä musiikkikanavia, ei ollut niin paljon radiokanavia, jotka esittää pelkästään musiikkia. Et se on tavallaan niin kuin, monimuotoisempi se kanaverkosto ja tavallaan ne tavat, millä tehdään myöskin musiikkivientiä. Mutta toisaalta sitten taas BBC kommentoi, että tätä ohjelmaa katsoi 250 miljoonaa ihmistä, että kyllä silläkin tietysti vaikutuksensa on. Mm. Riku Pääkkönen, uudemman kerran Riku, tervetuloa lähetykseen. Tuossa jo muutaman kerran halusit puheenvuoron. Jatka suoraan. Niin, tuossa tuli äsken vielä myös musiikki on pirstaloitunut tässä 30 vuoden aikana hyvin paljon. Eli ei sillä tavalla ole niin helppo edes tällaisen yhden kisan kautta kasvaa sellaisiin mittoihin kuin mitä ABBA aikanaan tehnyt. Mm. Koska silloin porukka keskimäärin tykkäsi joko tästä tai tästä, mutta nykyään on 1000 eri vaihtoehtoja tyylisuuntaa ja porukka valitsee niistä, niin ei pysty syntymään vastaaviin menestyksiin enää. Riku, toisaalta nyt Lordi ei ole teidän levyyhtiön tallissa, mutta sanotaanko koko tälle levyyhtiölle, jossa nyt Lordi on, onko hän nyt levyyhtiölle kultakaivos? Kenen käsissä on nyt pallo? No kyllä, siellä varmasti aika tyytyväisiä Sony BMG:llä ollaan tämän jälkeen. Että mahdollisuuksia on nyt vaikka mihin ja aika näyttää sitten, että mihin päätyy. Mutta heillä on nyt kaikki niin kuin avaimet käsissään kyllä. Viikonloppuna tuli ilmi, että nyt tämä heidän viimeisin levynsä julkaistaan 17 eri maassa. Vaatisiko se nyt äärettömän vielä markkinointikoneiston taakseen, että nämä levyt menisivät näissä läpi? Nyt tämän, kun ainakin hahmo on tuttu. Sadoille miljoonille. Nimenomaan sitä se nyt vaatii, että julkaisuhan ei nykypäivänä merkitse mitään. Mitä? Levyjä tulee mieletön määrä ja osa nimikkeistä ei päädy edes levykauppojen hyllyihin. Eli se, että julkaistaan, ei vielä merkkaa mitään. Se, mitä siellä tehdään ohessa, niin se ratkaisee. Ja nyt tietysti se markkinointikoneisto tulee pitkälle päättämään se, että mikä Lordin asema siellä levykauppojen hyllyissä on. Mitä kaikkia mahdollisuuksia näette tällaisessa, jos nyt tämmöinen termi sallitaan, tuotteessa nimeltä Lordi. Mä ainakin näkisin pikkupojan äitinä tämmöisiä pieniä action-nukkeja ja kauhuleffoja, pelejä. Ehkä siis Lordista voisi tehdä ihan tämmöisen niin kuin multibrändin. Joo, toden totta. Kyllä siellä ihan takuulla heillä on kuitenkin Lordin taustalla ja Lordin kanssa yhteistyössä erittäin ammattitaitoinen tiimi, että ihan takuulla siellä tehdään tällä hetkellä työtä ja mietitään, että myöskin missä järjestyksessä asioita kannattaa tehdä ja millä tavalla ja mikä on mielekästä ja mitkä on myöskin järkeviä investointeja. Että kyllähän selkeästi tämmöisessä Lordi-tyylisessä asiassa niin se on se show, joka on ihan valtavan merkityksellinen. Ja tietysti siitä ajatuksesta, millä tavalla he nyt vielä niin kun onnistuvat pääsemään erilaisille festivaaleille, erilaisia suurempia keikkoja ja kiertueita. Että se on varmaan se sellainen askel, josta todennäköisesti myöskin lähdetään eteenpäin aika voimallisesti. Ja nythän lehdissä oli jo vähän siihen suuntaan, että suunnitteilla on vakavasti, kun nyt ehditään istua alas, niin tuommoinen laajamittainenkin Euroopan kiertue. Onko se välttämätön, Riku? Se on täysin välttämätön tässä tapauksessa, koska mä en millään pysty näkemään, että Lordi menee radiokanavilla läpi laajasti. Eli keikkailu on se, millä tavalla sitä suosio rakennetaan ja
sitä he joutuvat varmasti tekemään hyvinkin paljon. Ja toisaalta tietysti, jos liput myy hyvin, niin se on yksi osa heidän työtään kuitenkin myös. Ja tuosta, mitä äsken oli puhetta, niin oli se, että näistä nukeista sun muista, niin nykypäivänähän näiden oheistuotteiden myynti on niin kuin tässä musiikkibisneksessä kasvamassa niin kuin aivan älyttömän merkittäväksi. Että varmasti syytä olisi katsoa kaikki ne mahdollisuudet myös nyt läpi. Nyt tämä paljon puhuttu radiosoitto. En tiedä, kuinka monta sataa tai tuhatta radiokanavaa Euroopassa on. Nyt paikallisradioita on joka puolella molemmille. Aluksi vaikka Riku. Nyt, että tämä kyseessä oleva Euroviisu-voittaja, onko tärkeää, että se nyt soisi lähiviikkoina justiin tämä sinkku siellä täysillä? Vai pitäisikö tulla vielä joku toinen biisi? Nyt ei, nimenomaan tämä. Eli radiopuolella on hyvin tärkeää, että se soitto ei pirstaloidu monelle biisille, vaan se on nimenomaan yksi. Että tämä asia pitää yksinkertaistaa ihan äärimmille. Että se on yksi ja sama biisi, joka tulee joka paikassa. Mutta musiikillisesti siinä, mikä nykypäivänä on radioiden linja, niin tämä on kyllä aika äärilaitaa. Että hyvin, hyvin vaikea kuvitella, että laajasti radio tarttuisi tähän kuitenkaan muuta kuin Suomessa tietysti. Eli se on lähinnä niin kuin nuorisokanavat ja rockpohjaiset kanavat, joiden repertuaarin tämän tyyppinen musiikki voi kuulua. Joo, ja erilaiset erikoisohjelmat. Tietysti riippuu paljon siitä, että tavallaan minkälainen ilmiö ja miten se ajankohtaistuu eri markkinoilla. Että BBC Radio One, joka nyt oli aika hämmästyttävää, olivat pistäneet 8 viikkoa soittolistalleen ihan biisin, että se oli kieltämättä aikamoinen yllätys. Mutta eikö se kerran jostakin? Mä vähän, Riku sanoi äsken, että se on marginaali tai että pitää olla, mutta jos se on ylittänyt BBC One, niin miksi se ylittää? BBC One on aika hyvä radiokanava kuitenkin, että siellä osataan välillä tehdä tällaisia niin kuin rohkeitakin ratkaisuja. Elikkä, ja tietysti heidän, niin kuin, heillä on mieletön valta Englannissa, eli he pystyvät tekemään myös itse. Eli kuulostaa hyvältä, mä en tiennyt tätä ja toivotaan, että muut tulee perässä. Eli sanalla sanoen, Lordi on ilmiö. Kyllä, toden totta. Kiitos teille molemmille. Kiitos. Kiitos. Kiitoksia oikein paljon. Ei kun mennä. Ja totta kai tänä aamuna kuunnellaan vielä kerran. Hard rock. Halleluja. Tarpeeksi kovaa. Musiikkineuvos Klaus Järvinen, montako pistettä? No se oli nimenomaan se semifinaalin pohjalta, niin kyllä se ihan ysin ansaitsee omassa laissaan. Jos herra on hyvä, analysoi vähän tarkemmin. Niin mulle nimenomaan se kertosäe, niin mä nyt tässä yhtäkkiä muista, siinä on pikkusen plagiaatiota, mutta nyt kun mä kuulin sen sitten siinä, niin kuin varmaan moni muukin, tässä semifinaalissa, niin yhtäkkiä se tyttöhirviön ääni kuului sieltä, jolloin se muuttui, koko se melodinen rakenne tavallaan, se vaikutti siihen, mitä hän lauloi siellä takana. Et se oli niinku semmoinen tosi hyvä juttu, että se tuli yhtäkkiä esiin sieltä. En tiedä, oliko suomalainen vaikuttamassa ääni-ihmisenä vai joku muu oivalsi. Ja niin nimenomaan se esitys, niin se oli niin kypällä vedetty, että se oli hyvä. Onko Lordi sinun mielestäsi niin oikein täys rock? Kaikki ne esiintymisineen, presseineen ja huineen. No nimenomaan se on rock, kun se noudattaa sitä formulaa niin kypällä, niin se kuuluu siihen, että se on rock. Ja niin todella se, että mikä on sitten heavy rock. No raskasta rockiahan se kuitenkin on. Se on erilaista rockia kuin Nightwishin heavy rock, mutta niin on. Miksi Suomi on tämmöinen raskaan rockin, heavy rockin, hard rockin kultamaa, olet musiikkikasvatuksen asiantuntija. Että miksi me selvittiin talvisodasta, tämän lyömään. Siis kerta kaikkiaan me ollaan sellaisia, että se sopii niin kuin meidän ympyrään. Että ja sitten kun ajattelin sitä, kun tuli punk ja tämä, että huudettiin ihan mitä vaan. Ja niin on tullut tämä niin kuin musiikki mukaan. Tämä on musiikilliset, musiikilliset elementit on tullut mukaan. Ja siis, sitten tämä teatteri kuuluu rockiin. Mm. Eli musiikillista osaamista. Kyllä, musiikillista osaamista ja teknistä osaamista ja näytelmällistä osaamista ja uskomista todella siihen, mitä tekee viimeisen päälle siihen.
Palataan vielä tähän Nightwishiin. Näetkö jotain yhtymäkohtia? No silloin, kun oli edellinen Euroviisukarsinta, niin silloin Nightwish-yleisö valitsi sen bändin ykköseksi ja se ei sitten mennyt lävitse. Ja mun henkilökohtainen mielipide silloin oli se, että hirveän hyvä esitys, mutta minusta meni vähän niin kuin minun mielestä, niin sen laulajan, Tarja Turusen esitys meni vähän niin kuin överiksi. Tämä oli minun mielipide. Ja ehkä siihen on sitten, niin kuin tuossa todettiin tuolla takahuoneessa, että tottunut siihen äänenkäyttöön. Minusta se bändi kehittyi sitten niin valtavasti, että nyt se on siinä, missä se on. Silloin se oli alussa, se oli vuonna 2000. Mutta huom, silloin jo yleisö halusi. Ja se tuottaja, joka oivasten silloin, en tiedä, niin kypänarvoinen tuottaja. Hevi tosiaan kuuluu suomalaisten tähän ydinosaamisalueeseen, mutta Nightwishillä tuli myöhemmin sitten tämän bändin sisäisiä ristiriitoja ja vaikeuksia. Kuinka vaikeassa tilanteessa Lordi on nyt, kun lähdetään kohti Euroopan ja sitten toivottavasti maailmanvalloitusta? Bändi on kuitenkin ryhmä. Ja tuo niiden esiintymisformaatti on hurjan vaikea siitä syystä, että niiden täytyy panostaa siihen pukeutumiseen. Ja niille täytyy olla se yksityisyys välillä, koska muuten ne ei kestäisi tuota. Se on hyvä, että ne on oivaltaneet sen heti. Ja se on riippuu varmasti sitä Lordista aika paljon. Hän on saanut aikaa sen, että bändi on hyvin yhtenäinen ja nehän soittaa tasavertaisina. Tosi hän on keulahaa, mutta se bändi on tasavertainen. Mutta hän on kuitenkin se hahmo, joka ilmeisesti pitää sen homman kasassa. Ja täytyy vaan toivoa, että ryhmä pysyisi kasassa. Se on niin vaativa muoto esittää, että sitä se kestämistä vaatii. Ja siitä huokkuu valtavan kova fiilis. Sanoit tässä aiemmin tänä aamuna, että nythän Lordi jo näytti. Siis 250-300 miljoonaa katsojaa. Joo. Hyvin vaativa halli. Ja Lordi hallitsi tilanteen koko ajan. Semifinaalis ja finaalis. Mitä se lupaa jatkosta? Vai lupaako se? Minusta ne näytti jo. Ne lupaa sen, että jos niiden tämä psyykkinen puoli kestää sen. Siis niillä on antaa sitä latinkia, mutta että toivon mukaan ne pysyy, siis saavat hallittua sen, kuinka mä sanoisin, sen psyykkisen minänsä siellä kulissien takana niin, että ne jaksaa tehdä sen. Sitä mä toivon. Koska eväitä niillä on pitää se tuossa tuolla tasolla. Eli siitä tulisi ihan eurooppalainen huippubändi. Niin, mutta että se huoltopuoli pelaa siellä takana, että ne jaksaa tehdä sen, ettei joku krakaa. Sitä mä toivon, että kaikki kestää. Se on niin rankka muoto. Nostan hattua. Me kaikki toivomme sitä. Kiitos, musiikkineuvos. Kiitos. Tänään illasussa on eräs lehdistötilaisuus. Mä uskon, että siellä on ainakin 4 toimittajaa. Voi olla ehkä 6 tai... Kenenkähän lehdistötilaisuudesta Lauri mahtaa puhua. No, se selviää varmasti viimeistään illan uutisissa, jos olette epätietoisia. Hyvät katsojat, oikein paljon kiitoksia. Seurasta mukavaa viikon alkua. Tavataan huomisaamuna. Nähdään silloin, hei.